Ei vaan. Onko tuttu kulmaus meillä täällä? Tuttu kuvakulma. Eikös juu? Tähän nyt oikeastaan, aina kun ollaan tässä sohvan nurkassa, niin tähän voi tarkoittaa vain ja ainoastaan yhtä asiaa. On unboxingin aika. Äsken kolahti luukku, postiluukku ja sieltä tuli nyt sitten paketti. Nyt voitaisiin katsoa yhdessä, että mitä täällä on. Tässä lukee, että Germany. Tämä on pitkästä aikaa semmoinen paketti, mikä mua todenteolla jännittää. Tässä on oikeastaan kolme semmoista juttua, mitkä mun pistää jännittämään. Ja te varmaan arvaatte, mitkä ne on ne asiat, mitkä tässä jännittää juuri tässä nimenomaisessa paketissa, kun me nykästään se tuolta ulos. Oletteko te valmiita? Sieltä löytyy tommonen käärä. Kaikki näyttää vielä ihan suht lupaavalta. Avataan tosta. Mitä sieltä paljastuu? Paljastuu silmälasit. Ja vielä näyttäisi olevan vielä aika ehjänlaiset. Ja se on mulle aika iso yllätys. Tuommoiset. -5.50. Nämä oli viitisen euroa postikuluineen, että jos näillä jotakin näkee, niin mä oon enemmän kuin yllättynyt. Että tehdään sillain, että nykästään ne päähän. Heitetään tuohon toi vanha. Mahtuukohan edes mun päähäni? Onks näin vähän? Mulla on aika iso pää. Onko nää niinku vörtit? Ei herra jestäs. Mähän siis jopa näen näillä. Nyt mä en voi näyttää omaa naamaani, miten nää istuu mulle, mutta siis mä oikeesti näen näillä laseilla. Ja se on musta kyllä aika iso plussa. Mä en voinut uskoa, että tuota netistä tilaamalla 5 euron laseilla niin olisi niin kuin mitään toivoa. Mutta nähtävästi. Mä oon vähän niinku mykistynyt. Toki mullahan on siis kaiken maailman hionnat ja taitot ja muut tossa noissa aseissa ja ne on maksanut maltaita aikanaan. Niin eihän nää nyt siis sillä tavalla
sillä tavalla nyt ole verrattavissa toisiinsa, mutta jos vaikka nämä hajoaisi, nämä lasit, niin mulla on nyt tämmöiset 5 euron varalasit olemassa. Niin mun mielestä se oli niinku tää pointti tässä, että kun toi -5.50 ja -5.75, joka on ehkä se lähempänä totuutta sen näköni, niin mähän on sokea kuin lepakko, jos noi lasit hajoaa. Että nyt mulla on sitten varalasit olemassa. Aika. Täytyy ehkä sitten tehdä semmoinen pitkäkäyttöisempi testi. Että pystyykö noita käyttämään pidempiä aikoja. Kun nyt on muutaman minuutin. Mutta se, että ne on suunnilleen oikein vahvuset. Se, että ne meni mun päähäni, vaikka ne vähän natisee kyllä, kieltämättä. Mutta mitä sä voit niin kun olettaa tuommoiselta 5 euron laseilta? Mä oon kyllä tietoinen, että kaiken maailman kaupat myy niitä niin kun lukulaseja. Niitähän löytää nyt joka paikasta, mutta tämmöisiä, jos on tää niin sanottu kaukonäkö, näitähän nyt ei niin paljon mun mielestä ole. Mä oon nyt kyllä tähän ostokseen enemmän kuin tyytyväinen. Nyt ei saa tästä pelätä näiden puolesta. Jos näistä aika joskus jättää, ja jättäähän näistä, niin tää on aika niinku positiivinen juttu tää. Mä olen positiivisesti yllättynyt tästä paketista. Mutta eipä tässä nyt kai sen enempiä. Kummempia. Tää oli nyt tämmönen unboxing video. Palaillaan taas videoiden merkeissä jossakin kohtaa. Kiitos kun katselitte. Ja mukavaa päivän jatkoa. Moi moi.